Ana katsoi minuun ensin epäuskoisena, sitten tyynesti. Tyyni oli aina pahin. Hän laski sormensa pöydälle, kynsi naputti vanhan leikkuupoidan naarmuja pitkin, ja minä kuulin sen kuin metronomin. Älä ylitä tätä rajaa. Mutta minä ylitin. En tarvitse sinua. Sana en jäi ilmaan kuin huolimattomasti asetettu liituviiva. Siihen voisi vielä palata, pyyhkiä, piirtää uudestaan. Mutta jokainen meistä tietää. On lauseita, jotka eivät unohdu, vain siirtyvät kudoksen väärälle puolelle, näkymättömäksi, mutta kiristäviksi. Ana nyökkäsi hitaasti, keräsi mittanauhan tuolin selältä ja kiepautti sen taskuunsa. Selvä. Yksi sana, ei korotusta, ei kiivaa hengitystä. Hän veti oven kiinni hiljaa. Se hiljaisuus sattui enemmän kuin mikään paiskautuminen. Kun kahva palautui paikalleen, koko ateljeen äänet tulivat takaisin. Ompelukoneen tasainen surina seinän takaa, kadulta kantautuva jarrujen vinkaisu, kahvinporojen kostea tuoksu. Minä jäin seisomaan niin kuin mannekiini, joka muistaa äkkiä olevansa puuta. Käänsin käsissäni asiakkaan luonnosta, jonka Ana oli viimeistellyt yöllä. Hänen käsialaansa ei voinut sekoittaa kenenkään toisen kanssa. Rohkea, mutta herkkä, kuin ommel, joka osaa hengittää. Minun luonnokseni olivat proosaa, hänen olivat runoa. Ja ehkä juuri siksi, ajattelin, minä sanoin sen. Oliko minun voimani aina tarvinnut hänen hiljaisuuteensa verrattavaa taustaa näyttääkseen suuremmalta? Puhelin värähti. Ryhmäviesti perhechatissa. Onko kaikki kunnossa? Ateljeelta tuli palohälytys. Minun sydämeni humisi kuin ilmastointikanava. Palohälytys. Meidän osoitteemme. Se oli yksi niistä sanoista, joihin elämä upottaa neulansa syvälle. Otin takin, en muista nappasinko avaimet pöydältä vai taskusta, en muista lukitsinko oven. Muistan vain kadun talvisen ilman pistelyn ja sen, miten kengät löysivät itsestään reitin. Matkalla yritin soittaa Analle. Yksi tuuttaus, toinen, sitten vastaajaviesti, jossa hän nauroi itselleen ja käski jättää viestin. Jos tämä koskee kahvia, päätän itse. Tuo kepeys vihlaisi. Minun sanani olivat painolastia, hänen äänensä yhä kevät. Ana, vastaa. Mene ulos, jos olet siellä. Soit. Lähetin viestin ja suljin puhelimen, kuin maailma olisi helpompi sulkea taskun mustaan. Kun saavuin korttelin kulmaan, näin vilahduksen sinistä valoa. Ei liekkejä, ei savuavaa taivasta, vain se sininen, joka kertoo, että joku on ehtinyt ensin. Seisoin hetken niin, että hengitys löysi rytminsä. En tarvitse sinua. Lause palasi kuin koepala, jonka olet leikannut liian syvältä. Minä olin leikannut. Minä olin jättänyt viimeistelemättä. Sisäpihan rautaportti oli auki. Astuin käytävään, jonka seinissä oli aikoinaan roikkunut muiden pienten liikkeiden kylttejä. Polkupyöräkorjaamo, kehystämö, vanha valokuvaamo. Meidän ovemme oli raollaan, ja sisällä oli oudosti hiljaista sellaista hiljaisuutta, jossa kaikki äänet ovat valmiina ryntäämään takaisin. Kuljin jokaisen askeleen kuin olisin pelännyt herättäväni jonkin, joka oli päättänyt jo nukkua. Ateljeen keskellä seisoi paloilmoittimen huoltomies, haalari harmaana, kädet taskuissa. Valheellinen hälytys, hän sanoi ja hymyili pahoittelevasti. Höyry, ehkä silityspoidältä. Täällä on kaikki kunnossa. Katseeni haravoi huonetta. Rullat pystyssä, sovitusnukke ikkunan vieressä, liidut rivissä kuin pienet sotilaat. Kaikki oli paikoillaan, paitsi Ana. Näittehän te toisen, kysyin. Huoltomies pudisti päätään. Olin ensimmäinen. Te olitte toinen. Jätin huoltomiehen täyttämään lomaketta ja kävelin suoraan Anan pöydälle. Siinä, luonnospinon alla, oli pieni kirjoitus. Kaikki ei ole sinun kannettavissasi. Se oli rivillä, jonka tunnistin hänen muistikirjastaan. Hän oli ilmeisesti kopioinut sen jollekin asiakkaalle lähetettävästä kortista, mutta nyt se oli pöydälläni. Minä istuin ja annoin lauseen laskeutua minuun. Kaikki ei ole minun kannettavissani. Edes tämä ylpeys.
Kuulin oman ääneni silloin, tuntia aiemmin, terävänä ja kylmänä. Se oli se ääni, jota olin oppinut käyttämään, kun pelko hiipi. Pelko siitä, että jos myönnän tarvitsevani, joku kiskoo minut rikki. Mutta mitä jäi jäljelle, kun joku poistuu huoneesta, eikä mikään lopulta murrukaan paitsi sinä itse? Kun sammutin valot ja vedin oven kiinni, ateljee jäi pimeään kuin näyttämö ennen ensimmäistä valoa. Minä päätin etsiä Anan. En siksi, että ateljeella oli ollut hälytys, vaan siksi, että lause, jonka olin päästänyt maailmaan, oli löytänyt tiensä takaisin minuun. Se oli pisto, joka pyysi paikkausta. Ja minä tiesin, tämä pisto ei parane ilman hänen kättään. Kun palomiehet lähtivät ja huoltomies jäi viimeistelemään lomakettaan, ateljee tuntui vieraalta, kuin joku olisi vaihtanut ilman toiseen. Se sama tila, jossa vuosien ajan olimme laskeneet helmoja, sovittaneet hartialinjoja ja riidelleet sävyerosta, oli nyt hiljaa kuin kappeli viikolla. Hiljaisuus ei ollut tyhjä, se oli täynnä pois jääneitä sanoja. Kiersin huoneen rutiinilla, joka oli opetellut minut ulkoa. Tarkistan silitysraudan johdon, lasken liidut takaisin rasiaan, nostan tipahtaneen nuppineulan lattialta. Pienet tehtävät, jotka antavat käsille työn, kun mieli haparoi tunnustusta. En tarvitse sinua. Sanat kiersivät samaa kehää, ja jokainen askel piti niille tahtia. Anan pöydällä lojui kasa tilauskansioita. Niissä oli hänen järjestyksensä, kapea käsiala, päivämäärät, merkinnät, joita en aina ymmärtänyt. Kun avasin ensimmäisen, näin siististi nidottuja kuitteja, lankaa, vetskareita, alusvuoria. Kaikki normaalilta. Toisessa oli post-it, muista soittaa Marialle, alennus sovittu. Kolmannessa jokin murtui minussa, siirtokuitti, jossa lähettäjänä oli Anan henkilökohtainen tili ja saajana meidän ateljeemme. Summat eivät olleet pieniä. Maksupäiviä oli useita, aina silloin, kun kassavirta oli meillä keikkunut reunan yli. Nyökkäsin itselleni kuin huomaamatta, yritin järkeillä. Hetkellisiä tasapainotuksia, tietenkin, tällaista yrittäminen on. Sitten löysin muistion, jonka kannessa oli kahvirengas ja kulmassa ruttu. Kun avasin sen, jokainen sivu oli jaettu kahteen, työ ja maksu. Työsarakkeessa oli rivejä, joita en ollut koskaan laskuttanut, sovituksia, lisävuorin vaihtoja, viime hetken pelastuksia. Maksusarakkeessa useiden kohdalla luki vain. Viivan vieressä pieni merkintä, ei kerrota Hellö, jotta hän saa nukkua. Siinä se oli. Pieni kirjoitusvirhe, kiireessä syntynyt. Minulle suunnattu varjo, mutta hyvyyden sävystä ommeltu. Istuin alas lattialle, jossa liitu oli jättänyt haamusuoran edellisen viikon hääpuvun helman kohdalta. Minä olin puhunut kovaa siitä, että jokainen ommel on laskutettava, että arvo mitataan siinä, mitä kehtaa pyytää. Ja samaan aikaan Ana oli pitänyt pystyssä, mitä minä olin rakentanut hiljaisilla liikkeillä, joista kukaan ei maksanut. Ajattomuus tarttui huoneeseen, ja minä tajusin. Olen ehkä ollut mestari piirtämään linjoja, mutta hän oli ollut se, joka tuki kankaan, kun minä leikkasin. Kaapin päältä löytyi sininen kansio, jonka selässä luki varjot. Olin nauranut nimelle kerran, draamaa, sanoin silloin. Nyt en nauranut. Kansio sisälsi vain 3 asiakasta, mutta jokaisesta liuta muistiinpanoja. Tärkeä verkosto, ei kerrota vaikeuksista. Tekee meille näkyvyyttä, pidä ovet auki. Viivästynyt maksu, mutta tuo tilauksia muille. Näiden rinnalla oli tulosteita viesteistä, ystävällisiä ja selkeitä. Anan äänensävy paperilla oli kuin hänen työnsä, pehmeä, mutkaton, tarkka. Hän ei anteeksi pyydellyt, hän kannatteli. Pöydän laatikon perältä löysin kirjekuoren, johon oli raapustettu, jos minulle sattuu jotain. Sydän hypähti, enkä tiennyt, oliko se pelkoa vai syyllisyyttä. Kirjekuoren sisällä oli vara-avaimia, hätätilin tunnukset ja lista ihmisistä, joille täytyisi soittaa, jos minä jäisin yksin. Jokaisen nimen perässä oli selitys, luottaa meihin oikeasti. On hiljainen tukija. Ei halua mainetta. Yhden nimen perään oli piirretty pieni sydän ja lause.
Hän ei maksanut, mutta pelasti. Nimen vieressä luki, Lydia, valokuvaaja. Pidin kiinni paperista vähän liian kauan. Lydia. En muistanut häntä kasvotusten, mutta tiesin työn, ne kuvat, joiden perusteella kaupungin uudet morsiamet olivat löytäneet meidät. Ne oli julkaistu ilman laskua, ilman sopimusta, ilman mitään muuta kuin Anan usko siihen, että joskus jokin palaa takaisin. Ja se oli palannut, ei rahana, vaan ovina, jotka avautuivat toisiin oviin. Avasin valon uudelleen ja annoin sen piirtää varjot lattialle. Anan tuoli oli vähän taempana, kuin hän olisi viimeksi ponnahtanut siitä nopeasti, ehkä puhelimeen, ehkä ovelle. Kuvittelin hänen kätensä, miten ne mittaavat ilman kiirettä, miten hän kallistaa päätään kuunnellessaan asiakkaan tarinaa, ei vain mittoja. Minä olen pitänyt ääntä. Hän on pitänyt huolta. Eikä kumpikaan ole toiminut ilman toista. Käänsin viimeisen muistiosivun. Alaosassa oli luonnos puvusta, joka ei ollut kenenkään tilaus. Syvä, mutta hillitty pääntie, taskut, aina taskut, ja selkä, joka jätti tilaa hengittää. Otsikoksi oli kirjoitettu, Hellelle, kun hän vihdoin lepää. Siihen kohtaan kurkkuuni nousi jokin, joka ei halunnut sanoiksi. Kuinka monta kertaa minä olen sanonut olevani väsymätön, jotta kukaan ei näkisi, kuinka väsynyt todella olen. Suljin muistion ja laitoin sen laukkuuni. En siksi, että haluaisin piilottaa todisteita, vaan koska halusin kantaa hetken. Lydia. Nimi syttyy kuin neula, joka osuu juuri oikeaan kohtaan. Hän ei maksanut, mutta pelasti. Halusin tietää miksi. Halusin kuulla, miten Ana oli kääntänyt yhden laskuttamattoman työn 10 oviksi. Ehkä vastaus ei ollut matematiikassa, vaan tavassa kohdata ihminen. Kun sammutin valot toisen kerran, en pelännyt pimeää. Pelkäsin valheita, joihin olin tottunut, että vahvuus mitataan siinä, kuinka vähän tarvitsee toisia. Otin takin, suljin oven ja kuuntelin, miten klikankkuroi päätöksen. Aamulla minä etsisin Lydiamme. En sopiakseni alennusta, vaan oppiakseni, miksi joku, joka ei maksanut, saattoi silti pelastaa. Lydia vastasi toiseen soittoon. Hänen äänensä oli kirkas, kuin aamuaurinko ikkunan pieleen. Tiedän kuka olet, hän sanoi pehmeästi. Ja tiedän, miksi soitat. Sitten pieni tauko. Tule studiolle. En halua kertoa tätä puhelimessa. Studiolla tuoksui puhtaalle paperille, kahville ja jollekin sitrukselle, joka sai huoneen tuntumaan valoisammalta kuin ulkona oikeasti oli. Lydia seisoi kameransa takana ja hymyili niin, ettei siinä ollut mitään anteeksi pyytävää. Ana kertoi sinusta aina suoraan. Vahva linja, tarkka leikkaus, peloton ajatus. Hän ei koskaan pienentänyt sinua, vaikka tiesi, että että minä olin velkaa. Sana jäi kuin kevyesti laskettu nuppineula pöydälle. Velkaa. Haluan ymmärtää yhden asian, sanoin. Miksi et maksanut? Se kuulosti kovemmalta kuin tarkoitin. Lydia ei säpsähtänyt. Hän siirsi yhden valon sivuun ja viittoi minua istumaan. Koska minulla ei ollut varaa. Rehellisyys leikkasi suoraan. Kun aloitin, minulla oli kamera, näkemys ja tyhjä kalenteri. Tiesin, mitä teidän puvut tekivät minussa. Ne kertoivat, että nainen saa olla tilaa, ei vain kaava. Halusin kuvata teitä, mutta minulla ei ollut rahaa ostaa pukua, eikä teillä varaa maksaa minulle. Ana ehdotti vaihtoa, jota ei kirjoitettu sopimukseksi. Minä kuvaisin teille kokonaisen sarjan, te pukisitte minut 3 projektiin, joilla haen näkyvyyttä. Kukaan ei maksaisi, mutta kaikki saisivat jotain, mitä eivät muuten saisi. Minussa liikahti jokin, joka oli pitkään ollut lukossa. Vaihto. Ei laskua, ei kuittia, pelkkä luottamus siihen, että arvo liikkuu kuin valo. Osuu kaikkeen, mihin on tarkoituskin, kun se pääsee sisään. Mutta miksi juuri Ana? Kysyin, vaikka tiesin. Lydia laski kameransa, katsoi minua suoraan. Koska Ana kuuntelee niin kuin mittaisi hengityksesi. Kun puhuin hänelle,
hän ei kuunnellut vain sanoja vaan välejä. Hän näki minussa enemmän kuin kuvat. Ja hän kertoi sinusta, miten sinä näet rakenteen, josta minä voin kertoa tarinan. Sydämeni nytkähti. Kateus ja ylpeys törmäsivät toisiinsa kuin kaksi erilaista alalankaa, jotka yrittävät kulkea samaa silmukkaa. Minä olin kai odottanut, että kuulen heikotukseni korostettuina. Sen sijaan Lidia piti minua peilissä, jossa valokin oli minun. Lidia avasi koneeltaan kansion. Kuvat syttyivät graafisina ikkunoina, kankaan hiljainen liike portaikossa, taskuun sujahtava käsi, selkä, joka ei pönöttänyt vaan eli. Nuo olivat ne kuvat, joiden jälkeen ovemme alkoi käydä. Näin kommenteista, että morsiamet olivat tallentaneet ne, lähettäneet ystävilleen, palanneet kuukausia myöhemmin. En maksanut silloin rahalla, Lidia sanoi, mutta annoin teille näkyvyyttä, jota te ette olisi ostaneet sillä rahalla, jota teillä ei ollut. Ja Ana antoi minulle puvun, jonka varassa minä sain työn, jolla maksoin velkani maailmalle. Tunsin suussa metallin maun, sen, joka tulee, kun jokin häpeä nousee liian lähelle pintaa. Miksi hän ei kertonut minulle? Lidia hymyili surullisesti. Koska hän ei halunnut, että sinä pienennät itseäsi, jos et voisi heti mitata arvoa. Hän uskoi, että sinä opit näkemään, kun aika on oikea. Hän uskoi sinuun. Uskominen. Sana on kevyt ja vaarallinen, niin helppo lausua, niin vaikea kantaa. Minä olin kantanut tilikirjoja kuin pyhiä tekstejä. Ana oli kantanut ihmisiä. Haluan silti maksaa osan nyt, sanoin ja kaivoin lompakkoa. Lidia nosti kätensä. Et voi maksaa minulle siitä, minkä olemme jo saaneet, hän vastasi. Mutta voit maksaa eteenpäin. Etsi joku, jonka kalenteri on tyhjä, ja täytä se työmahdollisuuksilla. Se on meidän tapanne pitää sykkeen liikkeessä. Hän käänsi kameran minua kohti. Ja jos haluat, voin kuvata sinut tänään. Ilman suunnitelmaa. Sellaisena kuin olet, ilman kovuutta. Se on kuva, jonka Ana halusi sinusta joskus tehdä. Helena, joka hengittää. Se nimi ommeltuna kuultona. Helena, joka hengittää. Istuin, annoin hänen säätää valon, kuulin sulkimen pehmeän napsahduksen. En poseerannut, en vetänyt leukaa ylös, en käynyt taisteluun painovoimaa vastaan. Annoin kaiken laskeutua. Kuvan jälkeen Lidia näytti ruudulta luonnoksen. Kasvoni eivät olleet nuoremmat, mutta ne olivat levollisemmat. Kulmakarvojen välinen pieni uurre oli matalampi, suupielissä varjo, jossa oli lämpöä. Näetkö? Lidia kysyi. Tässä sinä tarvitset. Et luhistu. Tarvitset. Tunsin, kuinka sanat, en tarvitse sinua, menettivät painonsa, kuin märkä kangas, jonka nostat ja huomaat, ettei se olekaan raskain asia huoneessa. Raskainta oli sittenkin se, etten ollut antanut itselleni lupaa nojata. Lidia saattoi minut ovelle ja ojensi pienen kirjekuoren. Tässä on lista niistä morsiamista, jotka tulivat kuvien kautta. Jos haluat kiittää, kiitä heitä. He kiittävät sinua kyllä takaisin. Kuoren päällä oli Anan käsiala, pyöreä, rauhallinen. Luota näkyvyyteen, jonka et itse tilannut, hän oli kirjoittanut reunaan. Kadulla ilma oli terävä, mutta sisällä minussa jokin oli pehmeämpää kuin aamulla. Ajattelin Anan pöydällä ollutta lausetta, kaikki ei ole sinun kannettavissasi. Ehkä minä olin kantanut väärin, kuin huonosti jaetun kankaan painoa. Ehkä seuraava leikkaus olisi kevyempi, jos tekisin sen kahden kanssa. Käännyin studiosta pois ja vedin takin tiukemmin ympärille. Minulla oli nimiä, minulla oli kuvia ja minulla oli uusi mitta, arvo, joka ei mahdu kuittiin. Ja kaiken alla syttyi ensimmäinen selkeä päätös koko päivänä. Ennen iltaa minä etsisin Anan. Aamupäivä toi mahdollisuuden, jota olimme odottaneet kuukausia. Kaupungin kulttuuritalo avaisi kevätnäyttelynsä, ja meillä oli lupaus saada puvut kuratoituun esinäytökseen. Se oli pieni lava ja pieni yleisö, mutta oikeat silmät, päätoimittaja, 2 tuottajaa ja 1 vaikuttaja, jonka tarinoissa yksikin kuva oli kuin valoikkuna, jonka läpi tulvahti asiakkaita.
Ana oli tehnyt ehdotuksen, jonka hän lähetti jo viikko sitten. Minä hioin puvut valmiiksi. Vain minä. Minä hoidan, sanoin itselleni niin monta kertaa, että lauseesta tuli taika, joka ei enää suojannut ketään. Kulttuuritalon takahuoneessa tuoksui pölyiselle seintille ja hiuslakalle. Tapailin listaa, johon olin merkinnyt mallit, koot, järjestyksen. Kaikki oli laskettu yhteen niin, että yhdenkin myöhästymisen paino näkyisi heti. Ensimmäinen pieni särö tuli äänitestissä, taustamusiikki ei lähtenyt, johtoa ei löytynyt, tekniikka pyöritti olkapäitään ja sanoi, että jos te olisitte tulleet tuntia aiemmin, katsoin kelloa. Tuntia aiemmin minä olin vielä pujottamassa vuorin ja kankaan väliin käsin ommeltuja tukipisteitä, koska en ollut antanut itselleni lupaa jakaa työtä. Toinen särö tuli, kun Sofia, kolmas malli, astui sovitukseen ja sanoi pahoittelevansa, mutta selän vetoketju kiristi liikaa. Se ei mahdu, hän sanoi varovasti, kuin pyytäen lupaa olemassaololleen. Minun suussani oli jo valmiina vastaus. Kyllä se mahtuu, tämä on juuri sinun mittojesi mukaan. Sitten näin, mitä en ollut halunnut nähdä. Sofian hengitys oli lyhyt, hänen hartiansa kapeat, mutta rintakehä kantoi elämää, joka vaati lisää tilaa. Minä olin mitannut hänet 2 viikkoa sitten. Tänään hänen kehonsa oli kertonut toista tarinaa. Olin jättänyt saumavarat kitsaiksi, koska luotin laskelmaani enemmän kuin ihmiseen. Minä korjaan, sanoin, ja kuulin äänestäni sen vanhan kovuuden, joka peitti hätää. Otin neulan ja ratkojan, etsin pienen tilan lampun alla ja aloin purkaa selkää auki, jotta saisin uuden piilonapituksen. Aika liukui sormien läpi kuten lanka, joka karkaa. Kun viimeistelin napinlenkkejä, joku koputti oveen. Tuottaja, jonka olisin halunnut nähdä vasta lopussa. Vartti lähtöön. Kaikki kunnossa. Hymyilin sitä hymyä, joka on liian tiukka poskista. Totta kai. 3. särö oli pahin. Kun Sofia astui lavalle, hänen helma tarttui kulissin metalliseen kulmaan, ja minä en ollut siellä. Olin takahuoneessa kumartunut, kiinnittämässä toisen puvun helmaan painoja, koska luulin, että kaikki riippuu siitä, miten täydellisesti kangas laskeutuu. Kuulin pienen, pehmeän repäisyn äänen, sitten yleisön sisäänhengityksen. Kun ryntäsin kulman taakse, näin Sofian seisovan keskellä lavaa kuin sävel, joka ei ihan löydä kotiaan. Hän ei itkenyt, ei kaatunut. Hän nosti kätensä ja antoi yleisölle pienen, anteeksi pyytämättömän hymyn. Helma oli revennyt sivusta, mutta puku eli hänen päällään, koska hän valitsi elää siinä. Kun esitys oli ohi, tuottaja tuli luokseni. Valo oli kova, eikä se piirtänyt minuun armoa. Teidän kädenjälkenne on kaunis, hän sanoi. Mutta teettekö tätä kahdestaan? Teimme. Minä tunsin, miten sanat jäivät kurkkuun. Tänään minä. Tuottaja nyökkäsi. Näkyi. Vahva, yksinäinen yritys on dramaattinen, mutta ryhmä tekee siitä taidetta. Miettikää, missä kohtaa tarvitsette lisää käsiä, tai ainakin yhden, jonka nimeä lausutte, kun pelko kävelee sisään. Istuin hetkeksi kulisseihin ja vein kädet helman kankaalle kuin anteeksi pyyntöä hakien. Ajattelin sitä päivää, kun sanoin Analle, en tarvitse sinua. Näin sen nyt kuin ompelulangan, joka on vedetty liian kireälle. Ensin se pitää, sitten se katkaisee jotain näkymätöntä. Lavalta palasi malli toisensa jälkeen, ja jokaisen katseessa oli pieni kysymys, olenko turvassa? Minä annoin vastauksen käsilläni, kurotin, asetin, korjasin, mutta tiesin nyt, että oikea vastaus olisi ollut jaettu jo viikkoja sitten. Ei ole näyttöä, joka kestää yhden ihmisen mittaisena, jos sen on tarkoitus kantaa monen katsetta. Kun viimeinen kappale loppui ja valot himmenivät, näin katsomossa Lidian siluetin. Hän ei noussut heti, vaan odotti, kunnes sali tyhjeni. Se ei ollut katastrofi, hän sanoi, kun kohtasimme. Se oli paljastus. En jaksanut kysyä, mitä hän tarkoitti, joten hän jatkoi. Sinä luulit, että vahvuus on täydellisesti leikattu hiljaisuus. Mutta tänään yleisö rakasti hetkeä, jossa puku näytti ihmisen. Sinä voit olla se, joka rakentaa täydellisyyden,
ja silti tarvitset jonkun, joka muistaa hengittää. Matkalla ateljeelle pimeä kaupunki oli vähemmän vihamielinen kuin aamulla. Sade teki asfaltista peilin, jonka läpi valot lioukuivat kuin silkki. Otin repäisseen helman laukustani ja levitin sen pöydälle. Kankaan reunassa näkyi juuri se kohta, johon olin jättänyt liian vähän pelivaraa. Ylpeys oli yhtä kuin kireä sauma. Silloin päätin kirjoittaa Analle viestin, joka ei pyydä hänen paluutaan töihin, vaan hänen osuuttaan minussa. Kirjoitin, tarvitsen sinua, ei paikkaamaan, vaan jakamaan. Poistin ensimmäisen version, jossa selittelin ja puolustelin. Jätin 2 lausetta. Olen pettänyt Kankaan ja sinut sillä, että en antanut periksi ajoissa. Jos vielä haluat, aloitetaan uudelleen. Minä opettelen hengittämään. Kun painoin lähetä, jätin puhelimen pöydälle niin kuin jättäisin sakseni avoimeksi, merkiksi siitä, että työ ei ole ohi, mutta minä en tee sitä enää yksin. Yö kääntyi hitaasti. Kuuntelin atelieen hiljaisuutta ja tajusin, että se ei ollut enää uhka. Se oli tila, johon 2 ääntä mahtui. Aamu tuli kapeana ja suoraselkäisenä. Luulin, että yö olisi pehmentänyt reunat, mutta todellisuus kulki suoraan kohti, kuin mittanauha, joka ei anna armoa. Puhelimeen oli tullut 1 vastaus, ei Analta, vaan numerosta, jota en tunnistanut. Olen Thomas. Tapasimme kerran esittelytilaisuudessa. Voimmeko puhua? Kyse Anasta ja teistä 2. Sydän haki tahtia. Soitin takaisin. Thomas puhui varmalla, rauhallisella tavalla, kuin henkilö, joka laskee katseen tasolle ja kertoo vaikeatkin asiat ilman teatraalisuutta. Ana otti minuun yhteyttä 3 kuukautta sitten. Hän ei pyytänyt sijoitusta teille, hän pyysi aikaa. Hän halusi suojata teidät sinut yötalvilta, joista vain toinen tiesi. Nielaisin. Miksi hän ei kertonut minulle? Thomas hengitti sisään. Koska ehdon mukaan sopimus olisi ollut merkityksetön, jos te ette allekirjoita sitä yhdessä. Hän ei halunnut tuoda pöytään mitään, mikä pakottaa sinut. Hän halusi, että valitset. Paperi rahisi hänen kädessään linjan toisessa päässä. Aikataulu on kiristynyt. Meillä on varattu pienelle syklin rahoitukselle Ikkunal-tuotantolaina, ei omistuksen luovutusta. Mutta pankin vakuus vaatii molempien allekirjoituksen. Takaraja, tänään kello 17. Kello oli 11. Tuntui, että huoneen ilma oli muutaman asteen kapeampi. Miksi tänään? Thomas selitti, että kumppani, joka oli luvannut lainapohjaisen rahoituksen, sulkee kvartaalin taseen, ja jos me emme ole sisällä, siirrymme jonon hännille. Ana tiesi, että tarvitsette pehmeän laskeutumisen kevääseen materiaalihankintoihin, 2 harjoittelijan palkkaan, marginaaliin, joka suojaa virheiltä. Hän sanoi minulle suoraan, Helena tekee täydellistä, mutta perfektionismi on kallista. Minun tehtäväni on suojata tilanne, jossa hän saa olla taiteilija eikä palomies. Mielessäni välähti kuva eilisestä lavasta, repäisseestä helmasta ja siitä, miten minä olen seisonut sammutin kädessä vuosia, koska en osannut pyytää 2 lisähenkeä. Missä Ana on, kysyin. Thomas epäröi. Hän lähti aamulla Sisä-Suomen puolelle. Hänen mummonsa on sairaalassa. Hän aikoi palata iltapäivällä, mutta en voi luvata. Painoin käteni pöydän reunaan, jotta maailma lakkaisi keinumasta. Voimmeko allekirjoittaa sähköisesti? Voi, jos te olette samassa ketjussa ja tunnistautuminen toimii. Mutta sopimuksen liitteessä on lisäehto, teidän välinen työnjako on kirjattava. Tämä oli Anan pyyntö. Ei minun. Hän pysähtyy. Ana halusi, että roolit ovat teille turva, eivät kahle. Hän kirjoitti luonnoksen, Helena luova johtaja, leikkaus, kuratoineiti. Ana asiakastyön johto, kassavirran hallinta, suhdeverkosto. Silloin jokin minussa napsahti paikoilleen. Olin pitänyt omaa titteliäni tietämättäni 2 työn painoisena, sekä ääni että kaiku, sekä sakset että lanka. Ana oli rakentanut meille pöydän,
johon kahden olisi turvallista laskea kätensä. Minä olin sanonut, en tarvitse sinua. Totuus sijoittajasta oli tämä. Hän ei ollut tullut ottamaan, hän oli tullut avaamaan oven, jota Ana piteli valmiina ja minä olin seissyt selin. Lähetä sopimus. Äänessäni oli jokin uusi syvyys. Thomas lähetti linkin, ja kun dokumentti avautui, näin Anan käsialan marginaalissa, pienenä kuvamerkintänä. Pieni neliö, jonka sisällä nuoli ulos sama, jonka hän piirsi aina, kun puhuttiin pakoreitistä. Hän oli varannut meille liikkumatilan, 3 kuukautta, jotka voi purkaa ilman rangaistusta, jos yhteistyö tai kassavirta ei kestä. Varovaisuutta, ei pelkuruutta. Kello oli 12.37, kun lähetin Analle viestin. Tarvitsen sinua allekirjoitukseen. Ei rahan takia yhteisen äänen takia. Sijoitus on laina. Ehto, työnjaon kirjaus. Sinun ehtosi. Olen valmis. Odotin. Ruudun yläreunaan ilmestyi 3 pistettä, katosivat, ilmestyivät uudelleen. Sitten vastaus, olen sairaalassa mummon kanssa. Lähden heti, mutta varaa silti sähköinen linja. En halua, että tämä kaatuu minun viiveeseeni. Ja Helena, kiitos, että sanot sen näin. Avasin liitteen, työnjaon luonnos. Luin joka rivin ääneen, kuin sitauttaisin jokaisen sanan sormeni muistiin. Jokainen kohta oli hillitty ja täsmällinen. Kuka puhuu asiakkaalle, kuka hinnoittelee, kuka päättää, kun molemmat ovat eri mieltä. Viimeisessä kohdassa luki, eri mieltä, 24 tuntia jäähy, sitten kompromissi, etusijalla ihminen, ei idea. Hymyilin läpi kyyneleiden. Se oli meidän työmme ydin kirjoitettuna sopimuskielelle, ettei mikään vaate ole tärkeämpi kuin se, jonka se pukee. Kun kelloon jäi 3 tuntia, atelje alkoi taipua uuden järjestyksen rytmiin. Soitin 2 harjoittelijalle, jotka Lydia oli joskus tuonut kuvausassistentteina. Haluatteko keikkapäivän? Palkka pienestä rahastosta, jonka avaamme tänään. He vastasivat kyllä. Tilasin kankaat, jotka olin eilen siirtänyt, sitten joskus, listalle, ja merkkasin budjetin. Marginaalivirheille, älä leikkaa tästä. Kello 15.20 Ana soitti autosta. Taustalla kuului renkaiden tasainen hyrinä. Helena, minulla on yksi tunnustus. Pidin hengitystä. Se sijoittaja, minä menin hänen luokseen aluksi ilman aikomusta pyytää mitään. Menin oppimaan, miten sinä suojaat taiteesi. Sieltä lähti ajatus lainarajasta, joka ei omista meitä. Pelkäsin, että sinä näet sen heikkoutena. Minä näin sen niin pitkään, sanoin hiljaa. Mutta nyt minä näen, että sinä et suojellut minua rahalla. Sinä suojelit minua minulta. Kello 16.07 linkki allekirjoitukseen kilahti Anan sähköpostiin, kopiona minulle. Näin, kuinka kursori liikkui hänen nimensä kohdalle, pysähtyy, lähti uudelleen. Sitten ilmestyi sininen merkki, allekirjoitettu. Minun vuoroni. Kirjoitin nimeni ja ruudulle ilmestyi ajastin, joka pyysi vahvistusta. Painoin, vahvista. Dokumentti sulkeutui ja ruudulle nousi yksinkertainen lause. Sopimus astuu voimaan, kun pankki vahvistaa vakuuden. Kello oli 16.22. Meillä oli vielä aikaa, mutta jokin ratkaiseva oli jo tapahtunut. Olin hyväksynyt rajan, joka ei pienentänyt minua, vaan teki tilaa. Avasin oven kadulle. Talvi raapaisi poskea, ilma oli kirkas. Ajattelin huomista, 2 harjoittelijaa, uudet kankaat, maailma, jossa ommellaan myös virheille paikat. Ja ennen kaikkea ajattelin hetkeä, jolloin Ana astuu sisään ja minä en sano, mitä minä tein väärin, vaan mitä me teemme yhdessä seuraavaksi. Varasto oli kylmä ja korkea, seinät täynnä menneiden messujen julistejälkiä ja kulmissa pölyä, joka kimalteli kuin halpa konfetti, kun aurinko löysi tiensä rikkinäisten yläikkunoiden läpi. Laina-avaimet oli jätetty meille kahvimukin alle. Talonmies oli vain todennut, suljettehan valot lopuksi. Siinä se oli. Ei punaisia mattoja, ei silkkinauhoja. Vain betoni,
tyhjä tila ja mahdollisuus. Ajattelin Anan luonnokseen kirjoittamaa nuolta neliön sisältä. Pakotie, mutta myös sisäänkäynti. 2 harjoittelijaa tuli paikalle huivit kaulassa ja silmät hereillä. Lydia kantoi sisään 2 valoa ja 1 vanhan taustakankaan, jonka reunassa oli kahvitahra. Se ei näy, kun hengitätte oikein, hän virnisti. Rakensimme rakenteen, joka oli yhtä paljon tunnetta kuin tekniikkaa. Metalliset vaaterekitsit käännettiin kulmiksi, joista syntyi catwalk ilman, että mikään liikkui. Teippasimme lattiaan reitin, joka kulki 3 valosaarekkeen läpi. Kun sammutimme hallivalot ja jätimme vain Lydian säätämät lämpimät spotit, betoni pehmeni. Varjot eivät enää piilottaneet, vaan kehystivät. Kun kelloon oli tunti, Ana astui sisään. Hän oli ajanut suoraan sairaalasta, hiukset sateesta raskaina, mutta askeleessa oli se rauha, jonka vain hän kantoi. Hän ei kysynyt, miksi juuri tässä. Hän vain laski kätensä minun kyynärvarrelleni ja sanoi, tämä on tarpeeksi. Sitten hän kääntyi ja alkoi johtaa, ilman kovuutta, ilman äänen korotusta. Hän jakoi tehtävät kuin ompelisi, lyhyillä, tarkkoilla pistoilla, jotka pitivät kokonaisuuden koossa. Sini, sinä huolehdit vaihtoajasta, laskemme 3 hengitystä jokaisen puvun välissä. Lauha, sinä katsot helmojen kulmat valosaarekkeissa. Lydia, anna toinen valo jäädä hetkeksi viiveeseen, haluan varjon elävän. Minä seurasin viereltä ja näin, mitä en ollut osannut nähdä lavalla eilen. Miten ihmiset taipuivat Anan ympärille kuin kangas, joka löytää oikean langan suunnan. Hän kuunteli, ei korjannut, vaan asetti. Kun yksi malli jännitti kätensä liian suoriksi, Ana pyysi häntä laskemaan hartioita ja kuiskaamaan itselleen nimen, jonka haluaa muistaa. Nimi pyöristää asennon, hän selitti hymyillen. Ja kun toisen puvun selkä napitti liian hitaasti, hän ei hoputtanut, vaan pyyhkäisi sormellaan napinlenkkiä ja sanoi, tämä puku ei halua kiirettä. Se on osa sen luonnetta. Ensimmäiset vieraat saapuivat vaivihkaa. Naapurigallerian kuraattori, 2 Anan verkoston naista, jotka toivat lämpöä kuin villahuivit, ja se vaikuttaja, jonka eilisessä esityksessä näkyy lyhyt kyllästyminen. Nyt hänen katseensa oli utelias, ei kylmä. Hän otti puhelimen, mutta laski sen pian. Täällä on tarina, hän sanoi puoliääneen Lydian kameralle. Kun musiikki lähti taustalta, ei yleisöjuhlien pauhua, vaan yksi piano, jonka koskettimilla oli hiukan pölyä, ensimmäinen malli astui valoon. Hän käveli hitaasti, kuin oppisi mittaamaan lattian uudella tavalla. Puuteri lensi hiukan, joku yski takana, mutta se ei rikkonut mitään. Päinvastoin. Se teki hetkestä hengittävän. Minä katselin helmaa, jonne olin jättänyt reilun varan ja jonka olin eilen väkisin pinnottanut. Nyt se seurasi askeleita kuin olisi itse pyytänyt tilaa. Toisessa asussa oli ne taskut, jotka Ana aina kirjoitti minun luonnoksiini. Taskut ovat lupaus arjesta, joka mahtuu kauneuteen. Malli pysähtyi toiseen valosaarekkeeseen ja laittoi kätensä taskuun, ei poseeratakseen, vaan rauhoittuakseen. Yleisö liikahti, pieni hymähdys, joka kertoi, että he näkivät itsensä. En ollut koskaan ennen kuullut sellaista ääntä lavalla. Se ei ollut aplodi, se oli kotiinpaluu. Puolivälissä esitystä se, mitä pelkäsin, tapahtui ja muuttui aivan muuksi. 3. mallin vyötäröllä solki antoi periksi. Eilen olisin rynnännyt korjaamaan, pitänyt hengityksen ja pakottanut täydellisyyden takaisin raiteilleen. Nyt minä katsoin Anaa. Hän antoi pienen merkin, käsi, joka piirtää ilmaan ympyrän. Malli pysähtyi, hymyili yleisölle, veti syvään henkeä ja sulki soljen uudestaan, tietoisesti, hitaasti, kuin näyttäen, että kauneus kestää pienen viiveen. Yleisö hengitti mukana. Lydia otti 3 kuvaa, joista yhdessä ajan voi melkein koskea. Kun viimeinen asu, se selkä, joka jätti tilaa hengittää, astui valoon, minä seisoin varjon rajalla ja annoin itseni nähdä kokonaisuuden. Tämä ei ollut improvisoitu katastrofin peittely. Tämä oli valittu rytmi, jossa virheen mahdollisuus oli osa koreografiaa. Ana seisoi vastapäätä, katse minussa, ja nosti peukalonsa vain vähän. Pieni ele, joka sanoi, nyt olet tässä.
Esityksen päättyessä ei kuulunut räjähtävää meteliä. Kuului se lämpimämpi ääni, ihmisten puhe, joka nousee kuiskaamisesta sanoiksi, kenkien kevyt kopina, joku joka sanoo, tuo selkä, toinen joka lisää ja taskut. Vaikuttaja pyysi Hiljaa luvan kuvata pienen videon, jossa hän kertoi, miksi suosittelee varastossa tehtyä näyttöä, joka tuntui enemmän atelielta kuin ateljee itse. Kuraattori tuli luoksemme ja sanoi, tämä tila sopii teille. Te ette tarvitse kimooletta. Te tarvitsette valon, joka ei valehtele. Minä nyökkäsin, mutta en enää yksin. Sanoin sen ääneen, jotta kieli muistaisi, me tarvitsemme. Ana hymyili, ja se hymy ankkuroi minut uuteen paikkaan itsessäni. Kun vieraat alkoivat valua ulos ja harjoittelijat keräsivät teipit, Lidia näytti minulle kamerasta yhden kuvan. Siinä minä olin varjon reunassa, kädet taskussa, kasvot kääntyneenä kohti valoa. Helena, joka hengittää, hän sanoi hiljaa. Se kuva, josta puhuimme. Nyt se on totta. Ovi kolahti. Hetken varasto oli taas vain varasto, kylmä ja korkea. Mutta meille se oli jo muuta, huone, jossa opimme jakamaan ajan. Pöydällä puhelin värähti. Näytölle ilmestyi tuntematon numero, jonka alku oli sama kuin Sisä-Suomen sairaalalla. Sormeni pysähtyivät ilmassa. Katsoin Anaa. Hänen silmissään välähti jokin, jonka tunnistin. Hän nyökkäsi, ja minä vastasin. Puhelu halkoi varaston ilman samalla hetkellä, kun viimeisen kappaleen kaiut sammuivat. Numero välähti näytössä ja pysäytti minut puolimatkaan kiitoksen ja hyvästelyn välissä. Keski-Suomen keskussairaala luki ylhäällä. Katsoin Anaa. Hänen katseensa sanoi, vastaa. Painaessani vihreää kuvaketta maailma supistui sormenpään kokoiseksi. Onko se Helena? Ääni kysyi ammatillisen lempeästi. On. Olen hoitaja Kerttu. Teidän mummonne, Hilja, pyysi, että soittaisimme teille heti, kun hän heräisi toimenpiteestä. Hän on hereillä. Hän haluaisi puhua teille molemmille. Molemmille. Sana napsahti selkään kuin syvälle ommeltu tukipisto. Katsoin ympärille. Harjoittelijat keräsivät teippejä, Lidia laski valoa, kuraattori kuiskasi hyvästejä. Anan käsi oli kyynärvarrellani, lämmin ja rauhallinen. Nyökkäsin. Yhdistä, kiitos. Linjan rapsahtaessa auki kuulin ensin hengityksen, sellaisen, jonka väliin mahtuu kokonainen elämä. Hilja täällä. Äänessä oli vanhan pellavan karheus ja se pehmeys, joka syntyy vasta, kun kankaan on pessyt monta kertaa. Tytöt, kuulenko minä teidät? Kuulet, Ana vastasi. Minä en saanut sanaa ulos. Mitä te olette tehneet? Hilja jatkoi. Täällä hoitaja näyttää minulle puhelinta ja sanoo, että joku vaikuttaja puhuu teidän näytöksestänne. Näenkö minä oikein? Onko teillä valot? Onko teillä taskut? Minä nauroin kyynelten läpi. On meillä valot. Ja taskut. Hyvä, hän huokasi. Taskuissa kulkee arki. Ja arki kantaa teidät kotiin. Sitten Hiljan ääni hiljeni. Minulla on teille yksi pyyntö. Yksi ehto, jos haluatte. Se on pieni ja suuri yhtä aikaa. Ana veti tuolin lähemmäs, minä nojasin seinään. Sano. Lakatkaa suojelemasta minua salaisuuksilla, jotka suojelevat vain teidän häpeäänne. Hetken ajan en tiennyt, mihin suuntaan katsoa. Hilja jatkoi. Minä pidin teitä pystyssä, kun äitinne lähti. Minä opetin teidät ompelemaan niin, että sauma kestää. Mutta minä opetin teille myös huonon tavan, että apu on häpeä. Sen takia te opitte pyytämään vasta silloin, kun kangas jo repeää. Hilja veti henkeä ja siirsi painoa kuin näkymättömällä tuolilla. Atelieen nimi, Hil plus N, te luulitte, että se oli leikkisä. Se ei ollut minun keksintöni. Se oli teidän äitinne kirjeessä, jonka en antanut teille silloin, kun te olitte liian kipeitä lukemaan. Hilja yski kevyesti. Minä pidin sen,
koska ajattelin suojelevani. Nyt ymmärrän, suojelu ilman totuutta on hiljainen yksinäisyys. Ana katsoi minuun terävästi ja lempeästi yhtä aikaa. Mikä kirje? Laatikossa, jonka kannessa on sininen nauha. Anan sängyn alla. Siinä äitine pyytää teiltä anteeksi, ettei jaksanut jäädä ja pyytää, että jos perustatte joskus jotakin, teette sen 2 kädellä. Hän kirjoittaa, yksi leikkaa, toinen kantaa. Älkää koskaan laskeko vain toisen kättä pöydälle. Minussa jokin notkahti. Kuvittelin sinisen nauhan, hoikan käsialan, sanat, jotka olivat kiertäneet meitä kuin näkymätön lanka. Miksi et kertonut? Hilja ei puolustautunut. Koska uskoin, että vahvuus syntyy vaikenemisesta. Vasta nyt minä ymmärrän, että vahvuus syntyy siitä, että puhuu ennen kuin pettää kankaan. Hoitajan ääni hiipi linjalle. Hilja tarvitsee hetken levätä. Hilja kiirehti, yksi vielä. Kun jaatte työnjaon paperille, muistakaa kirjoittaa sinne myös tämä. Epävarmuuksien varalle lämmin katse. Se on minun ehtoni. Ei sijoittajalle, ei pankille. Teille. Puhelu katkesi. Linja jäi soimaan korvaan kuin jälkikaiku. Varaston kylmä ilma tuntui äkkiä lämmältä, joka ei tullut valosta vaan päätöksestä, jota en ollut vielä sanoiksi pukenut. Ana nojasi seinään ja sulki silmänsä hetkeksi, sitten avasi ne ja nyökkäsi. Mennään. Mihin? Kotiin. Sinisen nauhan luo. Matka oli lyhyt, mutta siinä ehti vaihtua vuoden aika sisälläni. Sade piiskasi ikkunoita ja teki kaupungista sumuisen, kuin kaikki olisi ollut vielä luonnosta. Ateljeella Ana kyykistyi sänkynsä viereen, kurkotti ja veti esiin litteän laatikon. Sininen nauha oli haalistunut, mutta solmu piti. Minä purin sen auki niin varovasti, että tunsin sormenpäissäni jokaisen kuidun. Laatikossa oli valokuvia, yksi mittanauhan pätkä ja kirje, jonka paperi oli kevyesti kellastunut. Luimme sen ääneen vuorotellen. Äidin käsiala oli sirorivistä ja rohkeaa, kuin hän olisi pyytänyt anteeksi ja rohkaissut samassa vedossa. Hän kertoi väsyneensä, kaduttaneensa lähtöä, seuranneensa meitä ikkunoiden ja ihmisten kautta, jotka toivat hänelle uutisia. Lopussa oli se kohta, joka pysäytti. Helena, sinä leikkaat maailman niin, että siitä syntyy muoto. Ana, sinä annat muodolle elämän. Minä toivon, että kun te kiistatte, muistatte kysyä, kuka meistä näkee ihmisen paremmin tässä kohtaa. Sille annetaan etusija. PS-taskut jokaiseen pukuun, jossa on tilaa hengittää. Istuin matolle ja annoin kirjeen laskeutua syliin. Se ei tehnyt meistä vähemmän orpoja, mutta se teki meidät vähemmän yksin. Kun nostin katseeni, Anan silmissä oli sama helpotus ja sama suru. Minä kävin Tomasin luona, koska pelkäsin, että repäiset itsesi rikki, jos raha loppuu, Ana sanoi. Minä sanoin, en tarvitse sinua, koska pelkäsin, että pienennyn, jos en selviä yksin, minä vastasin. Hiljaisuuteen asettui uusi järjestys. Ei kivuton, mutta tosi. Puhelin värähti uudelleen. Hoitaja Kerttu, Hilja nukahti. Hän hymyili. Hän pyysi, että toisit hänelle sen puvun, jossa on selkä, joka jättää tilaa hengittää. Hän haluaa nähdä sen vielä. Minä nyökkäsin tyhjälle huoneelle ja vastasin, tuon. Me tuomme. Ana sulki laatikon ja asetti sinisen nauhan takaisin kannelle. Huomenna viedään puku Hiljalle. Ja tänään, hän katsoi lavasteita, jotka lepäsivät vielä varaston pölyssä mielessämme. Tänään kirjoitetaan tuo, lämmin katse, sopimukseen. Ja nimikyltteihin molemmat nimet. Käänsin oven kylttiä, joka oli vuosia lukenut vain Hel. Olin joskus ajatellut sen olevan tehokas, selkeä. Nyt se näytti katkelmalta. Otin liidun ja piirsin perään 3 kirjainta. Hel plus N. Liitu pölähti, ja pöly nousi ilmaan kuin pieni pilvi, joka ei peittänyt mitään vaan paljasti. Puhelin kilahti vielä kerran. Lydia, videopätkä, jonka hän oli julkaissut.
Sen otsikossa luki, 2 kättä, 1 hengitys. Kommenteissa ihmiset kirjoittivat kiitosmerkintöjä, mainitsivat taskut, puhuivat rauhasta, joka näkyy kankaassa. Yksi kommentti pysäytti. En tunne teitä, mutta tämä sai minut pyytämään anteeksi siskoltani. Katsahdimme toisiamme. Se, mitä olimme pelänneet, oli alkanut kääntyä. Tarinamme oli tullut jonkun toisen käyttöön. Hiljan ääni jäi soimaan, lämmin katse. Minä käännyin Anaan päin, en selittääkseni, vaan jakaakseni. Huomenna, kun uploadit tulevat, minä en kumarra yksin. Aamu avautui kuin hienovarainen vetoketju. Ensin pieni rako valoa, sitten pehmeämpi hengitys. Veimme puvun Hiljalle valkoisessa pukupussissa, jonka vetoketju hyrisi kuin kehräis. Sairaalahuoneessa oli se hiljaisuus, jossa jokainen ääni on valittu. Avasin pussin, nostin puvun varovasti ja annoin sen laskeutua sängyn viereen tuolille. Selkä, joka jätti tilaa hengittää, näytti nyt kutsulta, ei vain muodilta. Hilja hymyili, se hymy, joka on viisaampi kuin kaikki ohjeet. Kääntäkää se minuun päin, hän kuiskasi. Teimme niin. Onko siinä taskut? On, Ana vastasi. Hyvä. Pankaa siihen 1 lappu. Mikä lappu, kysyin. Se, jossa lukee, että teitä on 2. Kirjoitin pienelle paperille, 2 kättä, 1 hengitys. Työnsin sen varovasti taskuun. Hilja sulki silmät hetkeksi, kuin olisi halunnut muistaa tarkan hetken sormenpäissään. Nyt menkää. Teidän täytyy ehtiä omaan elämäänne. Minä jään tänne hetken, mutta en ole yksin. Minulla on teidän hengityksenne. Hänen äänensä jäi ilmaan kuin kevyt sidos, joka ei purista, mutta pitää. Illalla palasimme varastolle, jossa eilisistä valoista oli tullut meille jo tuttu kieli. Vieraita tuli enemmän kuin olimme uskaltaneet toivoa. Joku toi kukkia, toinen toi tarinan siitä, miten oli löytänyt rohkeuden sovittaa pukua, 3 toi vain läsnäolon. Vaikuttajan video oli kiertänyt kaupunkia, mutta tärkeämpää oli se, että huoneeseen astui ihmisiä, jotka katsoivat toisiaan, eivät pelkkää kangasta. Kun musiikki nousi ja ensimmäinen askel piirsi lattiaan uuden reitin, tunsin olkapäilläni painon, joka ei enää ollut yksin kannettava. Ana seisoi vieressäni, katse sammumaton, mutta pehmeämpi kuin koskaan. Puvut kulkivat valosta varjoon ja takaisin, virheetön äärettömyys ei ollut tavoitteena, tavoite oli ihminen. Ja jokaisessa hetkessä, jossa aika viivähti napin tai soljen verran, yleisö hengitti mukana. Se ei ollut sietämistä. Se oli osallistumista. Uploadit nousivat viimeisen asun jälkeen. Ne eivät olleet ukkosena romahtavaa ääntä, vaan kerrostunut, lämmin taputus, johon sekoittui kiitosta ja tunnistamista. Yleisön eturivissä istunut vanhempi nainen nousi seisomaan ensimmäisenä. Hänen takanaan nousi toinen, sitten 3, ja pian koko varasto oli seisten. Katsahdin Anaan. Hän ravisti kevyesti päätä, älä kumarra vielä, ja tarttui käteeni. Astuimme yhdessä valon rajalle. Me olemme Hel+N, sanoin ääneen, ja nimi maistui viimein oikealta. Tänään opimme, että täydellisyys ei ole kireä sauma, vaan tila, jossa voi hengittää. Ana lisäsi, ja että vahvuus ei synny yksin pärjäämisestä, vaan siitä, että tietää, kenen käsi on vieressä. Uploadit voimistuvat hetkeksi. Lidia nosti kameran, mutta laski sen alas nähdessään meidän katsovan toisiamme. Se kuva on jo teissä, hän kuiskasi. Kulisseissa harjoittelijat itkivät avoimesti, eivät uupumuksesta vaan jostakin, joka muistutti merkitystä. Kiitin heitä nimeltä. Ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan kiitin myös itseäni hiljaa, en saavutuksesta, vaan siitä, että olin suostunut jakamaan. Kun vieraat alkoivat valua ulos, eräs nainen pysähtyi eteeni. Sanoin siskolleni eilen sanat, joita kadun, hän sanoi. Tänään minä soitan hänelle. Puristin hänen kättään. Hyvä. Jättäkää selkään tilaa. Yön viimeisessä valossa kirjoitimme sopimuksemme liitteeseen vielä 1 rivin. Epävarmuuksien varalle lämmin katse.
Kun sammutimme varaston, kadun kylmä ilma ei purrut, se vain muistutti, että jokainen tie on kaksi suuntaa. Otin Anan käden. Minä tarvitsen sinua, sanoin lopulta ilman selitystä. Minäkin sinua, hän vastasi. Emme luvanneet täydellisyyttä. Lupasimme tilaa. Ja kun kävelimme pimeään, kuulin vielä hetken ajan niiden aplodien kaikuja, jotka eivät kuuluneet yhdelle, vaan kahdelle, ja kaikille, jotka tarvitsivat luvan nojata. Jos tämä tarina sai sinut ajattelemaan, pysähdy hetkeksi, kenelle sinä sanoit joskus, en tarvitse sinua, ja kenelle haluaisit sanoa tänään, tarvitsen. Jaa ajatuksesi kommenteissa. Piditkö tästä? Tilaa kanava ja paina tykkäystä, jotta löydät takaisin seuraavaan tarinaan.